Tekstiiliteollisuuden ympäristökuormitus on vakava globaali haaste, jota tutkijat yrittävät ympäri maailmaa ratkaista. Growing cotton and transforming it into textiles uses immense amounts of water, which is ecologically unsustainable. And for this we want to find an alternative from cellulose from the wood industry. Tekstiilikuitujen kysyntä on kasvanut valtavasti viimeiset 15 vuotta. Tällä hetkellä maailmassa tuotetaan yli 100 miljoonaa tonnia tekstiilejä vuodessa. Suurin osa käyttämistämme tekstiileistä on valmistettu öljystä. Toiseksi suurin raaka-aine on puuvilla ja noin 6% tekstiileistä valmistetaan puusta. Seuraavan 10 vuoden aikana tekstiilien kysyntä tulee kasvamaan 50-60 miljoonaa tonnia vuodessa. Puuvillan tuotantoa ei voi nykytilanteesta kasvattaa. Ja jotta voimme estää öljypohjaisten kuitujen kasvua, meidän on kehitettävä ympäristöystävällisiä menetelmiä tuottaa kuituja uusiutuvista raaka-aineista, jotka eivät tuota esimerkiksi mikromuoveja pesussa. Tekstiilikuituja on toki osattu valmistaa puusta jo hyvin pitkään. Perinteiset menetelmät, kuten viskoosin valmistus, ovat kuitenkin hyvin saastuttavia, joten vaihtoehtoisten prosessien kehittämiselle on polttava tarve. Suomessa tämän alan tutkimus on hyvin pitkällä. Professori Ilkka Kilpeläinen Helsingin yliopistolla on ryhmineen kehittänyt selluloosan liuottamiseen ympäristöystävällisen vaihtoehdon, ioniset nesteet. Ioniset nesteet ovat nestemäisessä muodossa olevia suoloja. Esimerkiksi selluloosan liuottamisessa on se, että nämä pystyvät hyvin tehokkaasti kilpailemaan vetysitoutumisen kanssa. Eli selluloosahan on tämmöinen hyvin pitkä lineaarinen polymeeri. Ja se sitoutuu itsensä kanssa hyvin tiukasti niin sanotulla vetysidoksilla, eli ei-kovalenteella sidoksilla. Ja nyt kun meillä on esimerkiksi tässä tapauksessa asetaattianioni siellä, niin tämä asetaattianioni pystyy kilpailemaan hyvin tehokkaasti vetysitoutumisen kanssa, ja sen takia ne on hyvin vahvoja liuottimia esimerkiksi tämmöiselle selluloosatyyppisille materiaaleille. Ensimmäinen pilottilaitos, joka valmistaa tekstiilikuituja ionisella nesteellä, avattiin vuonna 2020 Äänekoskella. Menetelmän pioneeri Aalto-yliopiston professori Herbert Siksta pyrkii tutkimusryhmineen kehittämään kuitujen ominaisuuksia ja kemikaalien kierrätystä uudessa pilottilaitoksessa Otaniemessä. Ioncell-tutkimusryhmä keskittyy nyt ratkaisemaan muita puupohjaisen kuidun muokkaukseen liittyviä haasteita. To compete with synthetic textile fibers, we have to improve the mechanical properties of cellulose-based textile fiber. The Infinited Fiber Company on tuonut markkinoille tekstiilikuidun, joka käyttää valmistuksessaan selluloosakarbamaattiteknologiaa. Siinä selluloosaa tai tekstiilijätettä liuotetaan ureassa, jonka jälkeen siitä voidaan kehrätä uutta tekstiilikuitua. Yrityksen valmistama tekstiilikuitu Infinna on jo markkinoilla. Siitä tehtyjä vaatteita on voinut ostaa vuoden 2021 alusta H&M-konserniin kuuluvasta Weekday-verkkokaupasta. Tekstiilijätteen uudelleenkäyttö onkin keskeisessä roolissa ratkaisemassa muotiteollisuuden haasteita. Sustainability of fibers is not only rising from the raw material. So the fiber as such is just one third of the sustainability of the textile life cycle or less. So the next one, which is about the same size, is the coloring and finishing and chemical converting of the fibers when they are already textile fibers. Tekstiilikuituyritys Spinnovalla on puolestaan hyvin erilainen lähestymistapa selluloosapohjaisen tekstiilikuidun valmistamiseen. Heidän innovatiivinen menetelmänsä muuntaa sellun mekaanisesti suoraan tekstiilikuiduksi, käyttäen 99% vähemmän vettä kuin puuvillan tuotanto. Spinnovan prosessissa puuainesta ei liuoteta. Siinä käytetään hyvin hienoksi jauhettua puuta, jota voidaan suoraan kehrätä tekstiilikuiduksi. 2015 perustettu Spinnova on kasvanut jo 50 ihmistä työllistäväksi yritykseksi ja on tuomassa uuden tekstiilikuidun markkinoille yhteistyössä suurten kuluttajabrändien kanssa. At the moment we are working together with about 10 brands and we have published a cooperation with the Norwegian Vegans, a sportswear brand, and Finnish Marimekko, fashion brand,
classic fashion brand from Finland, and also with the Danish bestseller that covers several brands. Uusien kestävämpien tekstiilikuitujen kehittäminen etenee nyt kiihtyvällä vauhdilla ja suomalaisilla tutkijoilla ja yrityksillä on siinä vahva asema. Kuluttajille tämä näkyy pian niin, että tiedostavien valintojen teko ja tekstiilien kierrättäminen helpottuvat.